hivi tutaimba wimbo moja kufungua na ibada. Ja me aloitetaan ensimmäinen yksi laulusta. Na baada ile wimbo tutaomba kwa sababu ya kufungua ibada. Sitten sen jälkeen me voisimme rukoilla, että me voimme aloittaa. Tunakusifu Bwana Yesu, tunakusifu Bwana Yesu, tunakusifu Bwana Yesu, Bwana wa majeshi, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu, Bwana wa majeshi, tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu, Bwana wa majeshi. Bwana wangu nitakupa nini? Bwana wangu nitakupa nini? Oh, Bwana wangu nitakupa nini? Kwa uzima umenipa nitakupa nini? Kwa uzima umenipa nitakupa nini? Oh, Bwana wangu nitakupa nini? Oh, Bwana wangu nitakupa nini? Bwana wangu nitakupa nini? Bwana wangu nitakupa nini? Tuombe. Rukoillaan. Éternel notre Dieu, qui nous réjouit chaque semaine par le souvenir de la glorieuse résurrection de ton Fils, notre Seigneur, daigne nous accorder aujourd'hui, au moyen du culte que nous te rendons, des bénédictions telles que nous employons ton service, les jours que nous aurons encore à vivre ici-bas. Éternel Dieu de paix, qui nous a enseigné que c'est dans le repos et la tranquillité que sera notre salut, et que c'est dans le calme et la confiance que sera notre force. Nous te prions de nous élever par la puissance de ton Esprit Saint, jusqu'en ta présence où nous pourrons en toute quiétude reconnaître que tu es Dieu, par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire dans le siècle des siècles, nous prions ici. Amen. Ndio tunaendelea na ibada yetu, na kwa sasa tunafika katika kipindi cha kumwomba Mungu huruma yake. Ja tämän aika on hyvä aika, että me voisimme rukoilla pyydä anteeksi Jumalaa. Kwa sababu sisi ni wakosefu kila mara, koska me teemme synteitä koko ajan. Na tunamkosea Mungu katika mawazo yetu. Me teemme synteitä, ehkä se voi olla meidän ajatuksista. Tunamkosea Mungu katika matendo yetu. Ehkä mitä me tekee. Na tunamkosea Mungu kwa kusema kwetu. Ehkä mitä me puhutaan. Na tunamkosea Mungu mara nyingine bila kujua kama tunamkosea. Ja joskus me teemme synteitä ilmeitä me tiedämme, että me teemme synteitä. Kumbi tutaomba Mungu sisi zote. Eli rukoillaan ja pyydä anteeksi Jumalalta. Rukoillaan. Éternel Dieu tout-puissant et très miséricordieux, nous nous sommes égarés, détournés de tes voies comme des brebis perdues. Nous avons trop suivi les attirances et les convoitises de nos cœurs. Nous avons transgressé tes saints commandements.
Nous avons omis les choses qu'il fallait faire et nous avons fait celles qu'il ne fallait point faire. Et il n'y a rien de pur en nous. Seigneur, aie pitié de nous qui sommes pécheurs. Dieu, pardonne ceux qui confessent leurs fautes. Rétablis ceux qui se répandent selon tes promesses, faites au genre humain en Jésus-Christ, notre Seigneur. Et pour l'amour de lui, Père très miséricordieux, accorde-nous la grâce de vivre désormais dans la piété, dans la justice et dans la tempérance. Par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire. Dans le siècle de siècles, nous prions ainsi. Amen. Ndio tunaendelea kabisa na ibada, na kwa sasa tutaimba tena mwimbo mwingine moja, na kisha kuimba ile wimbo tutaendelea na maombi. Ja sen laulun jälkeen me jatketaan rukouksen kanssa. Amen, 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 alléluia, amen, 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 alléluia, amen, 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 alléluia, amen, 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 tunakusifu, amen, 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 alléluia, amen, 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 tunakuabudu, amen, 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 alléluia, amen, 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 tunakuinua, amen, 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 alléluia, amen, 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 uweza vyote, amen, oh amen, amen, alléluia, amen, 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 wewe ni Mungu, amen, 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 alléluia, amen, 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 wewe mfalme, amen, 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 alléluia, amen, amen, amen. Na kwa sasa tutaombea waaminifu wote katika dunia yote nzima. Ja tämän aikaa me rukoillaan kaiken kaikki, jotka uskovat Jumala, koko maailman. Na kama vile tunajua kama mkusanyiko ya magharibi ni international worship. Niin kuin me tiedetään, että tämän rukous, tämän aika se on international worship. Manake tukunaombea watu wote katika dunia yote nzima. Eli me rukoillaan kaiket ihmiset koko maailmassa. Na ni kitu cha muhimu kabisa ambacho pastor alitunga. Se oli tosi tärkeä juttu, mikä pastori laitoi meille. Ndio, kumbi kwa sasa tutaombea dunia yote mzima, Mungu apate kuwapatia Wakristo wote. Ja siksi tämän aikaa me rukoillaan kaiken kristulaisille. Awapatie imani. Että Jumala voisi antaa niille usko. Awapatie matumaini. Että hän voisi antaa heille na awapatie pia mapendo. Ja rakaus. Hän voisi antaa heille rakaus. Ndio, tutaomba sisi zote. Rukoillaan. Dieu éternel et tout-puissant, de qui procède tout don excellent et parfait, fais descendre l'esprit salutaire de ta grâce sur tes fidèles, sur les ministres et sur tous les troupeaux qui leur sont confiés, afin qu'ils puissent vraiment te plaire. Répands continuellement sur eux la rosée de ta bénédiction. La foi de ne toujours pas perdre confiance en toi, l'espérance en toute vie et surtout pour la vie éternelle.
l'amour de contribuer à reconstruire ce monde présentement troublé et de rendre meilleur comme tu nous les avais confiés avec toute responsabilité de l'entretenir davantage. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, qui guérit ceux qui ont le cœur brisé et qui tourne en joie la tristesse des affligés, daigne accorder ta bonté, Père Tout-Puissant, au cœur brisé. Ô Dieu qui a créé les cieux et la terre, daigne accorder ta bonté paternelle à toute créature et te souvenir dans tes compassions de ceux qui n'ont aujourd'hui aucun abri et sont dans l'abandon et dans les dénuements. Bénis tous les orphelins, les veuves et les vulnérables en général. Relève ceux qui sont abattus. Protège par ta puissance les victimes innocentes et sanctifie leur patience dans les injustices dont ils souffrent. Fais luire les rayons de l'espérance sur les découragés et les malheureux. Et par ta grâce céleste, garde de toute chute ceux que la pauvreté indigne au péché. Et bien qu'ils soient remplis d'inquiétude, ne permets pas qu'ils se laissent abattre. Bien que perplexes, sauve-le du désespoir. Nous te demandons toutes ces faveurs, Seigneur, au nom de celui qui s'est fait pauvre pour l'amour de nous, ton Fils Jésus-Christ notre Seigneur, car à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire dans le siècle de siècles. Amen. Ndio, tukunaendelea na ibada yetu. Tuko katika kipindi cha maombi. Na kwa sasa tutakumbuka kuombea amani duniani kote. Ja tämän aika me lähtemme muistamaan rauha. Me rukoillaan rauha koko maailmalle. Juu tunajua wakati sisi tuko hapa kuna ndugu zetu ku Ukraine weko katika vita. Koska me tiedämme, että vaikka jos me ollaan tasa, me tiedämme, että Ukrainassa on sota. Wanahitajia maombi ili tuwasindikize na maombi. He tarvivat rukous. Na kuna maichi nyingine iko katika vita kama vile Republique Democratique du Congo. Onkin muita maat, joka siellä on sota, vaikka Republic du Congo. Kuna maichi mbalimbali ambao katika vita na mwile maichi mko wa Kristo. On tosi monta maista, jossa on sota ja siellä on Kristo. Basi tuwakumbuke katika maombi Mungu pekee atie amani katika ile maichi. Muistetaan niitä meidän rukouksen, että Jumala voisi antaa niille ja laittaa siellä rauhaa. Na Mungu apate kuweka roho ya mapendo katika wale waongozi. Ja että Jumala voisi laittaa hänen rakkaus niitä presidenttiä ja kaikki, jotka ohjaavat niitä maata. Kumbi tutaomba sisi zote. Rukoillaan. Dieu souverain, dont la gloire s'étend sur tout l'univers, nous recommandons cette terre entre tes saintes mains. Sois miséricordieux envers ton peuple, afin que, guidés par ta providence, nous puissions demeurer en sécurité et dans ta paix. Accorde aux dirigeants du monde entier, et particulièrement à l'Ukraine, à la République démocratique du Congo, de la Somalie, de Libye, Haïti, partout dans le monde où il y a la guerre. Père de bonté, Père de gloire, nous abandonnons leurs dirigeants entre tes saintes mains. Accorde-leur la sagesse et la force, l'amour, de connaître et de faire ta sainte volonté. Remplis-le d'amour, Père Tout-Puissant, et de ta miséricorde, de la vérité et de la justice, et fais qu'ils se souviennent toujours qu'ils ont été appelés à servir le peuple du monde et de leur nation dans ta crainte pour ta gloire. Nous te prions ainsi, par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi tout seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire
dans le siècle de siècles. Amen. Ndio, tutakumbuka tena watumishi wote katika dunia yote mzima. Muistutan uudesta kaikin pastorit ja papit katika dunia yote mzima, koko maailmassa. Wale wenye kufanya kazi ya kuhubiri habari njema. Kaikki, jotka äänestävät Jumalan sana. Ili Mungu awawezeshe, että Jumala voisi auttaa niitä, awapatie nguvu, että hän voisi antaa niille vahvuus, ili habari njema ipate kuenea fazi yote, että he voisivat jatkaa ja että Jumalan sana voisi olla ihan koko maassa. Kuna wengine ni wamisioneri weko katika safari ya kwenda kuhubiri habari njema. Jotkut on missionerit, jotka lähtevät äänestää Jumalan sana. Mungu apate kuwajaza imani na apate kuwakinga, kuwalinda katika kazi wanayofanya. Että Jumala voisi olla heidän kanssa, että hän voisi auttaa ja olla heidän kanssa koko ajan. Ndio, tutaomba. Rukoillaan. Dieu créateur et conservateur de tous les genres humains, nous te prions humblement pour tous les hommes dans leurs états, dans leurs conditions qu'ils se trouvent, qu'il te plaise de leur faire connaître tes voies et de manifester ton salut à toutes les nations. Nous te prions particulièrement à tous les serviteurs de Dieu, le pasteur, leurs églises, leurs confessions religieuses dans le monde entier. Père, qu'elles soient tellement conduites et être gouvernées par ton esprit, que tous ceux-là qui se joignent à ta vocation, à ta sainte vocation, que toi, le seul Père très saint, tu puisses leur donner la volonté, le sacrifice et la charité. Sois amenés au chemin de la vérité, qu'ils gardent la foi dans l'unité de l'esprit, par le lien de l'altruisme, la réconciliation, la justice, la paix et l'amour. En sainteté de vie, nous recommandons par ta bonté paternelle toutes les personnes, Père Tout-Puissant, affligées ou éprouvées, dans leurs esprits, dans leur corps ou dans leurs biens, particulièrement celles pour lesquelles nos prières sont demandées. Veuille les consoler et les secourir selon leurs soucis, leur donnant la patience dans leurs peines et une heureuse délivrance de toutes leurs peines. Nous te demandons ces grâces pour l'amour de Jésus-Christ, car c'est à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire dans le siècle de siècles. Amen. Ndio, tunaendelea kuomba Mungu kwa hii wakati huku watu wengine weko katika safari. Tällä aikaa on ihmiset, jotka matkustavat. Na ni Wakristo. Ja he ovat kristulaisia. Wamekwisha kumwamini Mungu. He uskovat Jumalaa. Tuwakumbuke wasafiri wote pia. Me muistetaan niitä kaikki, jotka matkustavat. Mungu abachunge njiani kokote kule beko. Että Jumala voisi pidä niitä matkassa, missä ne ovat. Awaepushie hatari yote. Että hän voisi tehdä, että ei tule pahoja juttuja tiessä. Ndio, na sisi pia tuko wasafiri sababu tuko naenda mbinguni. Ja mekin ollaan ihmiset, jotka matkustaa, koska me lähdetään taivaassa joskus. Manake tuko wasafiri wa kiroho. Eli ollaankin matkustajat. Kumbi tutajiweka pia sisi zote katika mikono ya Mungu. Me ollaan matkustajat henkisesti. Eli me laitetaan itse Jumalan kädessä, että hän voisi pidä meitä ja olla meidän kanssa. Tuombe. Rukoillaan. Seigneur Dieu, notre Créateur, accorde à tous les voyageurs, tant spirituels que physiques,
partout dans ce monde, une main ferme et un regard vigilant, que personne ne soit accidenté ni rencontrer des embûches dans son chemin faisant. Tu nous as donné la vie. Nous prions pour qu'aucun de nos actes ne puisse enlever ni endommager le don de toi. Abrite, Seigneur, ceux qui les accompagnent dans le voyage, des maux de feu et de toutes les calamités. Protège ceux-là qui voyagent pour la mission d'accomplir ta sainte volonté. Protège tous ceux-là qui voyagent à la recherche du pain quotidien et ceux-là qui changent d'endroit d'habitation. Qu'ils font leur route avec joie et courtoisie jusqu'à leur destination. Dans ta miséricorde, ta bonté et ton amour, par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi seul qu'appartient le règne, la puissance et la gloire dans le siècle des siècles. Amen. Ndio. Kumbi kwa hivi tunafika katika kipindi cha neno la Mungu. Nyt me ollaan aikaa, että me voisimme kuuntelemaan Jumalan saarna. Tutasikia wimbo moja Me kuuntelemme yksi laulu. Na kisha ile wimbo tutaomba tena juu ya kupeleka ili kipindi cha sauti ya Mungu mikononi mwa Mungu. Sen laulun jälkeen me rukoillaan vielä, että me voisimme laittaa Jumalan sanan saarna hänen kädestä. Jésus, tu m'as sauvé, ton sang me purifie. Gloire à l'agneau de Dieu pour le siècle. Amen. Jésus, tu m'as sauvé, ton sang me purifie. Gloire à l'agneau de Dieu pour le siècle. Amen. Tu m'as donné la vie, tu m'as donné les sous. Gloire à l'agneau de Dieu pour le siècle. Amen. Tu m'as donné la vie, tu m'as donné les sous. Gloire à l'agneau de Dieu pour le siècle. Amen. Jésus, tu m'as sauvé. Jésus, ton sang me purifie. Gloire à l'agneau de Dieu pour le siècle. Amen. Tombez. Seigneur Dieu, notre Sauveur, nous te rendons grâce pour ce temps que tu nous accordes d'entendre ta parole sainte. Inspire l'orateur du jour de ta vérité selon ta volonté, afin que tout ce qu'il va parler provient de toi, qu'il soit un instrument que toi seul utilises en ce moment. Accorde-nous aussi, auditeurs, les oreilles attentives, spirituelles, pour écouter et entendre ta volonté. Protège ces moments précieux, nous t'en prions. Par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire
dans le siècle des siècles. Amen. Amen. Ndio tutazungumza leo tutaongea leo Tänään me puhutaan ufalme wa Mungu kuingia kwa nguvu. Jumalan Kuingia katika ufalme wa Mungu kwa nguvu. lähteä Jumalan valtaan väkisin, sisään väkisin. Ndio, kumbe tutasoma maandiko matakatifu, tutasoma kitabu cha Luka Me luetaan kirjasta Lukan, na tutasoma Luka 16 Lukan 16 mpaka 18. Lukan 16, 18 asti. Mä luen suomeksi. Lukan 16, 18 asti. Lain ja profeettojen aika kesti Johanneksen asti. Sitä lähtien on julistettu hyvää sanomaan Jumalan valtakunnasta ja jokaista vaaditaan tulemaan sinne. Mutta laista ei havia piirtoakaan enemmän katoavat taivaassa ja maan. Jokainen, joka ylkee vaimonsa ja naitoisen tekee aviorikoksen, ja samoin tekee aviorikoksen se, joka miehensä ylkäämään naisen. Ndio maandiko matakatifu yanatuambia kama se kertoo meille, että maandiko matakatifu yanatuambia kama sana kertoo meille, että kuanzia manabii mpaka Yohane, kuanzia maprofeti mpaka Yohane, profeetan alusta ja Johanneksen walikuwa wakifundisha sheria. He opettavat laki. Mpaka walikuwa wakifundisha sheria na wakitumikisha sheria. He opettavat lakia, he toimivat lakin mukaan. Hii ni Yesu Kristo alikuwa akiwaonesha. Ja se oli mitä Jeesuksen kertoi niille. Na Yesu Kristo akawaambia sasa, kwa sasa Jeesus kertoi heille, että nyt ufalme wa Mungu tunauingia kwa nguvu. Jumalan valtakunta me lähtee sisään väkisin. Manake ufalme wa Mungu hatutaingia kwa rahisi. Eli Jumalan valtakunta me emme vain helposti lähtee sisään. Lakini tutaingia kwa nguvu. Mutta me lähtee sisään väkisin. Inatafuta kutuonesha nini? Mitä se kertoo meille? Eti tunatafuta ile ufalme wa Mungu kwa nguvu. Että etsikö me se Jumalan valtakunta väkisin? Na ile ufalme wa Mungu ni nini? Ja mikä on sen Jumalan valtakunta? Yenyewe Yesu Kristo anasema tutaingia kwa nguvu. Mitä Jeesus sanoi, että me lähtee sisään väkisin. Na tukiteremke kidogo, Yesu Kristo alisema tena kwa sababu ya mke, kwa sababu ya kuachana, kwa sababu ya divorce. Ja jos me katsotaan kirjasta vähän, Jeesus kertoo meille naimisiin, jos anasema kama mume mwenyewe ataacha mke wake, anafanya makosa na anafanya makosa ya kuzini. Hän sanoi, että jos mies
ja hänen nainen, hän tei rikos. Ilikuwa ni katika fundisho moja. Se oli opetus, joku opetus. Yesu atafuta kusemea nini? Mitä Jeesus halusi kertoa meille? Anasema ufalme wa mbinguni tunaingia kwa nguvu. Hän sanoi, että Jumalan valtakunta lähdetäänkö siellä väkisin. Na kisha anasema yeyote atakayeacha mke wake anafanya usharati. Ja hän sanoi, että jos sä jätät sun nainen, sä teet rikos. Inapenda kutufundisha nini? Mitä se haluaa opettaa meille? Kama vile tunajua mission ya Yesu Kristo kuja kudunia, niin kuin me tiedämme Jeesuksen, kun hän tuli maassa, ilikuwa ni kuokoa dunia, kuokoa watu. Hän tuli pelastaa ihmiset. Kuwaokoa katika mikono ya shetani. Pelastaa ihmiset satanan kädestä. Kwa sababu shetani anapoteza watu kubaya. Koska satana uhkaa ihmiset pahoa jutuista. Na kwa kupoteza watu kubaya, dunia ambayo Mungu aliumba inaharibika. Ja kun ihmiset uhkaavat Jumalan sanasta maailmaa, se inaharibika. Se niinku havi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapotea. Koska ihmiset uhkaavat. Na tutakumbuka kama wakati Mungu aliumba mtu, ja jos me muistetaan kun Jumala tekee ihmiset, alimpatia ile responsabilite ya kuchunga dunia vizuri. Hän antoi hänelle sen juttu, että hän pitäisi pitää ja ottaa huoli kaiken maailman jutuista. Lakini wakati shetani anapokuja anaharibisha watu, mutta kun satana tuli ja uhkasi ihmiset, na watu wanapotea, ja kun ihmiset uhkasi, wanasaulika kabisa responsabilite yao Mungu aliwapatia. Ja kun he unohtivat mitä Jumala kertoi heille, että he pitää tehdä tässä maailmassa, ya kuichunga hii dunia, että he pitäisi pitää maailmaa, kuifanya kuwa vizuri zaidi, että ihmiset vois tehdä maailmaa, että se tuu hyvä, na watu wanachanganikiwa na maneno mengine. Mutta ihmiset uhkasivat ja heillä oli muita jutuita. Ja ile ufalme ambao Mungu aliumba dunia, se valtakunta mitä Jumala teki maailmassa, kwa kuwa inapotea, koska se uhkasi, na ndio maana Yesu Kristo alikuwa kuokoa watu, ja siksi Jeesus tuli pelastaa meitä, na alikuwa akihubiri ufalme wa Mungu. Ja hän tuli ja hän kertoi ja puhui Jumalan valtakuntaa. Ndio maana katika maandiko ya leo, ja siksi tänään sanasta wanatuambia kama kuanzia wanabii wa profeti mpaka Yohane, he kertoo meille, että profetin alussa ja Johanneksen walikuwa wakitembea na sheria. He kävelivät lakin mukaan. Lakini wakati Yesu Kristo anapokuja, mutta kun Jeesus tuli, anakuwa akihubiri ufalme wa Mungu. Hän tuli kertoa Jumalan sana. Na akihubiri ufalme wa Mungu, na anasema wa kuingia katika ile ufalme wataingia kwa nguvu. Ja hän sanoi, että jos sä haluat lähteä Jumalan valtakunta, sun pitäisi tulla niinku väkisin. Basi ile ufalme ni nini? Mikä on sen Jumalan valtakunta? Ndio, sisi zote tunasubiri tuingie katika ile ufalme. Me kaikki me odotamme, että me voisimme lähteä siellä sisään. Lakini Yesu Kristo alisema kabla muingie katika ile ufalme, mutta Jeesus sanoi, että ennen kuin te pitäisitte lähteä Jumalan valtakunta, ile ufalme iko ndani yenu. Sen valtakunta on teidän sisään. Na ile ufalme iko katikati yetu. Ja sen valtakunta on meidän ympäri. Ndio maana alisema mkisikia kama ufalme uko kule, siksi hän sanoi, että jos te kuulette, että
Jumalan valtakunta on vaikka siellä au faa zingine, tai toinen paikka, musiende, alkaa mene. kwa sababu ufalme huku ni ndani yako, Koska Jumalan valtakunta on teidän sisällä. na ile ufalme iko katikati yetu. Ja sen valtakunta on meidän ympäri. Manake sisi tunakuwa na ile responsabilite avant tuingie ile ufalme, lakini tuifanye ile ufalme. Eli meillä on semmoinen juttu, että ennen kuin me lähdemme siellä valtakuntan sisään, me pitäisi tehdä sen valtakunta ensin. Ni ile Yesu Kristo anatuomba. Ja se on mitä Jeesus pyytää meitä. Kumbi kama Yesu anasema ufalme wa Mungu ni ndani yako, Ja jos Jeesus sanoi, että se valtakunta on sun sisällä, na kama Yesu anasema ile ufalme iko katikati yetu, ja jos hän sanoi, että se on meidän ympäri, na ye Yesu alikuja kutangaza ufalme wa Mungu, ja Jeesus tuli kertomaan Jumalan sana. kumbi kila mtu na mtu atoshe kwanza ile ufalme wa Mungu yenye kwa ndani yake, ajenge nayo dunia. Eli kaikin meistä pitää ottaa se Jumalan valtakunta, mitä on meidän sisällä, ja ottaa se pois ja rakentaa maailma. Basi ile ufalme ni nini? Ja mikä on se valtakunta? Leo ni siku ya Pasaka. Leo ni siku ya Paka. Tänään on Leo ni siku ya Pasaka. Paka. Easter. tänään on Ista. Pääsiäinen. Ndiyo, Yesu Kristo amefufuka. Jeesus nosti. Manake ufalme ule umekwisha kuwa miongoni mwetu. Eli sen valtakunta on meidän meidän kehon sisällä. Kumbi kabla tuingie, avant tuingie kuile ufalme ambao tumechunga baada ya kufariki. Eli ennen kuin me lähdemme sisään sen valtakunta, mitä me odotamme ennen kuin me kuolimme. Kama vile Yesu alisema ile ufalme uko ndani yetu, niin kuin Jeesus kertoi meille, että se valtakunta on meidän sisällä. kumbi wakati tuko naishi tukamate kwanza ile ufalme tuioneshe katika dunia. Eli kun me elämme, me pitäisi ottaa se valtakunta ja näytä se maailmassa ja rakentaa se maailmassa. Kwa sababu kama atuoneshe ile matendo ya ufalme hapa tuko wazima, Koska jos me emme näytä ne valtakunta teko, namna gani tutatumainia ufalme ambao tuko tunatuchunga? miten me voisimme uskoa se toinen valtakunta, joka me odotamme? Yesu Kristo, ufalme ambao uko ndani yetu ni amani. Se valtakunta, mikä on meidän sisällä, se on ni amani, peace. Se on rauha. Ufalme wa Mungu ndani yetu ni mapendo. Se valtakunta on meidän sisällä, se on rakkaus. Ufalme ndani yetu ni furaha. Se valtakunta, mikä on meidän sisällä, se on ilo. Ufalme ndani yetu ni utakatifu. Se valtakunta, mikä on meidän sisällä, on usko. Ndiyo maana Yesu Kristo alisema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ja se on miksi Jeesus kertoi meille, että teillä on valtakuntan sisällä. Msiutafute fasi zingine. Alkaa etsi sen toisen paikan. Sababu ile ufalme ni miongoni mwetu. Koska se valtakunta on meidän kehon sisällä. Tunapasha kuleta amani na kuishi kwa amani fasi yote tuko. Me pitäisimme tuoda rauha kaiken paikan, missä me ollaan. Na tunapasha kuishi na mapendo fasi yote tuko. Ja me pitäisimme elää rakkauden kanssa kaiken paikan, missä me ollaan. Na kuwa na furaha fasi yote ambao tuko. Olla ilon kanssa kaiken paikan, missä me ollaan. Sababu ufalme wa Mungu ni ufalme ambao tunauchunga wa furaha. Koska sen valtakunta, mitä me odotamme, se on se valtakunta, mitä me odotetaan ilon kanssa. Ufalme tunaouchunga wa mapendo. Se valtakunta, mitä me odotamme rakkauden. Ufalme tunaouchunga wa amani. Se, mitä me odotamme
Peace. Peace kanssa. Rauhan kanssa. Ndio, Kiitos. na ufalme tunaochunga ni wa utakatifu. Ja se, mitä me odetamme, se on uskoan kanssa. Ndio maana Yesu alisema ile ufalme uko ndani yenu. Ja se on miksi Jeesus kertoi meille, että sen valtakunta on meidän sisällä. Na ile ufalme iko katikati yenu. Ja se on meidän ympäri. Ni ile tunapasha kuitafuta ndani yetu. Ja se on mitä me pitämme etsimme meidän sisällä. Na wakati tunapoutafuta ndani yetu, tuiweke tena katika dunia hii. Ja kun me etsimme se valtakunta meidän sisällä, me pitäisimme laittaa se maailmassa. Na tuitangaze watu wengine. Että me voisimme kertoa muillekin. Tutaona kama duniani tutapendana. Ja jos me teemme niin, me näemme, että maailmassa tulee paljon rakkautta. Tutaona kama duniani kote kutakuwa amani. Maailmassa tulee olemaan rauha. Tutaona kama duniani kutakuwa furaha. Me näemme, että maailmassa tulee olemaan iloa. Ndio maana Yesu Kristo alikuja ili kutangaza maneno ya ufalme wa mbinguni. Ja se on miksi Jeesus tuli, että hän voisi kertoa meille Jumalan valtakunta. Kumbi sisi tunapasha kujiuliza katika maisha yetu. Ja me pitäisimme kysyä itse meidän maailmassa. Eti na mimi niko responsable wa kuleta ufalme? Että voinko mä tuoda valtakunta? Na Yesu Kristo katika maombi ya baba yetu, vaikka kun Jeesus rukoili rukouksen, alisema ufalme wako uje. Tuombe ufalme wako uje. Hän rukoili, että rukoillaan, että Jumalan valtakunta voisi tulla. Hapa duniani kama vile mbinguni. Tässä maassa kuin taivaan. Lakini haiko tu maombi, tubakilie maombi. Mutta se ei ole vain rukous. Lakini tufanye kwa nguvu. Se on, me pitäisimme tehdä väkisin. Ni ile Yesu Kristo alisema ufalme wa Mungu tunaingia kwa nguvu. Se on mitä Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta me lähden siellä väkisin. Manake kila mtu na mtu anapasha kufanya ile kazi ya ufalme wa Mungu kisuku mbinguni upate kuwa na duniani. Eli kaikin ihmiset maailmassa pitäisi tehdä, että sen Jumalan valtakunta, mitä on siellä, se pitää ollakin tulla niin kuin tässä maassakin maailmassa. Ile ufalme upate kuwa kuonekana ndani ya manyumba yetu. Että se valtakunta voisi tulla näytämään meidän perheessä. Ile ufalme upate kuonekana katika nchi yetu. Että se valtakunta voisi näkyä meidän maassa. Na ile ufalme ipate kuonekana katika dunia yote mzima. Että se valtakunta voisi näkyä koko maailman. Kumbi ni kuifanya ile ufalme kwa nguvu. Eli me pitäisimme tehdä se valtakuntan väkisin. Kufanya kwa nguvu sio kugombana. Tehdä väkisin ei tarkoiteta tapele. Lakini mutta ni kuitangaza. Se on niinku sanoa sitä. Fazi hakuna amani, shi tutangaze amani ya Yesu Kristo. Paikka missä ei ole rauha, me pitäisimme kertoa Jumalan sana. Fazi hakuna mapendo, tutangaze ile mapendo na tuweke mapendo. Paikka missä ei ole rakkaus, me pitäisimme kertoa rakkaus ja laita rakkaus sieltä. Ni vile Yesu Kristo alisema ufalme uko ndani yetu. Ja se on miten Jeesus sanoi, että se valtakunta on meidän sisällä. Manake kila mtu na mtu eko responsable wa ufalme wa mbinguni. Eli me kaikki meillä on se valtakunta. Na ni ile Yesu Kristo anatuomba. Ja se on mitä Jeesus pyytää meitä. Na alisema kwa sababu ya kuachana mume na mke. Ja hän puhui sieltä mies ja nainen, jos he ovat eron parissa. Lakini hakusema tu juu ya sisi watu hivi tunaonana. Hän ei puhu vain meidän ihmiset, kun me näkemme toisen. Asikuseme tu juu ya mke na mume tu. Hän ei vain puhu
vaimon ja miesten kanssa. lakini alisema kwa sisi wa Kristo pamoja na kanisa. Mutta hän puhuikin se me kristumme ja kirkon kanssa. Kwa sababu wewe Mkristo hauwezi kuachana na mke wako. Koska sinä Kristus sä et voi jätä sinun vaimo. Mke wako ni imani yako ambayo unaamini Mungu. Sen sun vaimo on sen sun usko, mitä sä uskon Jumalaan. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema wakati mume anapoacha mke wake anafanya makosa kabisa, anakuwa asina mwaminifu. Ja se on sen, kun Jeesus kertoi meille, että kun mies jätäisi vaimo, hän tekee rikos, koska hän ei ole, hän jätä hänen usko Jumalan kanssa. Kwa sababu mafundisho ya Yesu Kristo alikuwa akileta, lakini kifundisha kwa namna mbili. Koska kun Jeesus kertoi hänen, kun hän opetti hänen sana, hän tuotasi kaksin erilainen tapa. Maisha yetu ya kimutu Meidän elämä, ihmisten elämä. Na maisha yetu ya kiroho. Ja meidän henkin elämä. Ndiyo maana kama leta mfano ya mume na mke wake. Ja se on miksi vaikka jos hän tuoda ensimerkki vaikka mies ja vaimo. Hakusema tu juu ya maisha yetu ya kimutu. Hän ei vain puhu meidän niinku elämä, meidän vain niinku miten me elämme. Lakini pia na katika maisha yetu ya kiroho. Mutta hän tarkoittaa sitäkin meidän henkilisesti elämä. Tusifadhaike katika imani yetu. Tusirudie nyuma katika imani yetu. Me emme pitäisi lähteä takaisin meidän uskonsa. Wakati umekwisha kumwamini Mungu, endelea mbele. Kun sä uskot Jumalaa, jatka sen kanssa. Lakini usiache Mungu kwa sababu ya kaneno kidogo wanachokujaribu. Mutta älä jätä Jumalan, koska vaikka joku pieni sanasta joku kertoi sinulle. Kuna mtu mwingine wakati wanamfanyia maneno mbaya, on ehkä toinen ihminen, kun joku teki hänelle pahoja. Anasema mimi namvula Yesu mbele hapa. Hän sanoi, että mä jätän Jumalan tästä. Sasa hapa ni mie na wewe tutaishana. Eli ihan nyt on vain minä ja sinä, me tapellaan. Manake unaachana na imani. Eli toi on rikos, koska sä jätät Jumalan. Ndiyo maana Yesu Kristo alisema hapana kuachana na mke wako. Ja se on miksi Jumalan sanoi, Jeesus sanoi, että älkää jätä sinun vaimo. Hata majaribu kali inaweza kukufikia katika maisha yako. Vaikka miten pahoja juttu tulee tapahtumaan sinun elämässä. Lakini macho yako yatazame Mungu. Mutta sinun silmät pitää katsoa Jumalaa. Mungu anasema nini kwa hii wakati? Mitä Jumala sanoo tämän aikaan? Nitafanya nini kwa hii wakati? Mitä mä voisin tehdä tämän aikaan? Lakini hapana kuachana na mke wako. Mutta älä jätä sun vaimoa. Ule mke wako ni imani. Ja sen sun vaimon on se sun usko. Lakini shikamana na imani ya Ukristo mpaka mwisho. Mutta ota kiinni se uskon lopun asti. Ndiyo maana Yesu Kristo alisema ufalme tunaingia kwa nguvu. Ja se on miksi Jeesus kertoi meille, että sen valtakunta me lähtiin siellä väkisin. Bila kujikaza kwa sababu ya ufalme wa Mungu hatuwezi kuingia. Ilman, että sä pakotat itse Jumalan valtakuntaan, sä et vois. Lakini yafai tujikaze kabisa. Mutta sinun pitäisi niinku lakini yafai tufanye nguvu ili tukaingie. Me pitäisimme tehdä niinku miten me voimme lähteä siellä sisään. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Koska Jeesus tuli Jumalan valtakuntaan syytä. Kwa sababu kama tulikuwa katika ufalme wa Mungu, kama hakuna kifo. Jos me olisimme Jumalan valtakunta, jos ei ollut kuollutta. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu hakuna kifo. Koska Jumalan valtakuntassa ei ole kuolleja. Kwa katika ufalme wa Mungu hakuna mateso. Jumalan valtakuntassa ei ole hakuna kuteswa. Na katika ufalme wa Mungu hakuna dhambi.
ja Jumalan valtakunta ei ole synteitä. Ndio maana tujikaze kabisa katika njia ya imani yetu. Ja siksi me pitäisimme tehdä niin kuin me jaksamme, että me voisimme jatkaa meidän uskon kanssa. Tufanye ile ufalme wa Mungu uwe ndani yetu. Me pitäisimme tehdä, että siinä Jumalan valtakunta voisi olla meidän sisä. Na ile ufalme wa Mungu tuioneshe katika dunia. Että se valtakuntakin me näytämme sen maailmalle. Na pale tutakuwa na matumaini ya kuingia katika ufalme wa milele. Ja kun me teemme niin, sitten meillä voisi olla sen usko, että me voisimme lähteä valtakuntaan ja elää ikuisten. Kumbi neno yetu ya leo ipate kuwabariki katika jina tukufu Yesu Kristo. Amen. Tänään sana voisi siunaa teistä. Amen. Ndio tutaomba Mungu kwa sababu ya neno. Me rukoilen sanasta. Tuombe. Merci Seigneur, éternel notre Dieu, pour ta bonté, qui est une source indispensable de vie pour l'humanité tout entière, mais surtout pour ceux qui ont Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Que cette parole, nous t'en supplions Seigneur, constitue à nous une puissante arme et une lumière pour dévoiler les œuvres de la chair et les détruire. Que ça soit une boussole pour notre vie, pour nous permettre de comprendre aisément ta vérité. Bénis celui qui nous a annoncé et bénis tous qui l'ont écouté et entendu. Par Jésus-Christ notre Seigneur, car à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire dans le siècle des siècles. Amen. Amen. Dio. Tutasikia wimbo moja ya kushukuru Mungu ili tupate kufunga ibada yetu ya leo. Me kuuntelemme yksi laulu, jota me voisimme lopettaa tänään. Twakushukuru Bwana, twakushukuru, twakushukuru Bwana, twakushukuru, twakushukuru Bwana, twakushukuru, twakushukuru Bwana, twakushukuru. Wewe ni njia yetu, wewe ni njia, wewe ni njia yetu, wewe ni njia, wewe uzima wetu, wewe uzima, wewe uzima wetu, wewe uzima. Sitakuacha Bwana, sitakuacha, sitakuacha Bwana, sitakuacha. Nitenda nawe Bwana, nitenda nawe, nitenda nawe Bwana, nitenda nawe. Oh, haleluya, amen. Haleluya, oh, haleluya, amen. Haleluya, oh, haleluya, amen. Haleluya, Hosanna, haleluya, amen, amen, haleluya. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen, haleluya, amen, amen, haleluya. Tuombe Mungu, tumshukuru Mungu
kwa mkusanyiko wetu ya leo. Rukoillaan kiitämme Jeesus tänään, kun me olimme tässä tänään. Dieu Tout-Puissant qui vient de nous faire la grâce de t'adresser ensemble les prières qui nous sont communes et qui promet que quand 2 ou 3 seront assemblés à ton nom, tu exauceras leurs requêtes. Accomplis maintenant, Seigneur, les demandes et les souhaits de tes serviteurs, selon qu'il te peut leur être le plus utile, nous accordant dans ce monde la connaissance de la vérité et dans le monde à venir la vie éternelle. Par Jésus-Christ notre Seigneur, car c'est à toi tout seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire dans le siècle des siècles. Amen. Acclamons. Voy a dar con Cari.